Moro. Mä olen Iskala Jarmo Rentalta ja mä toimin Rentalla kaluston hallinta- ja kehityspäällikkönä. Renta on edistyksellinen toimija konevuokrausalalla ja tässä tietysti sitten sähkökäyttöinen pyöräkuormaaja niin oli loistava pelinavaus tähän tuotekategoriaan. Morjes, mä oon Garci Antoni Volvo Construction Equipment Finlandista. Tänään meillä on täällä L25 Electric, Volvon uusi sähköinen pyöräkuormaaja. Tämä kone soveltuu erityisesti sisätiloissa tapahtuviin töihin, esimerkiksi teollisuuteen, kaupunkien keskustoihin ja myös kevyt purku- ja lastaustöihin. Erityisesti vuokraajalle etuja on alhaisemmat käyttökustannukset dieselmalliin verrattuna sekä hiilijalanjäljen pienentäminen. Renta.